jalat liikkuu ja ne kuljettaa. Senhän ne aina osaa parhaiten. Mut mihin ne muuan vie, kun valot harhaan johdattaa? Miten ihminen voi juuret kasvattaa? On nähnyt syntymää ja kuolemaa. Ja aavistan, mitä vastuu tarkoittaa. Riittääkö se kuitenkaan, että mieheksi kutsutaan? Mitä muuta siihen vielä tarvitaan? Hei, kerro, kuinka ollaan mies? Mä tunnen muotin, joka annettiin. Sen miljoonat on täyttäneet aiemmin. Oisinko mä rakkaiden vuoksi valmis tappamaan, jos sitä miehisyyteen vaaditaan? Yeah.